Kyllä, Ja entä sulle? hyvä kuulu, kiitos. Kyllä. No niin, tänään mitä me tehdään? Tehdään myynti-ilmoitus, Tope. Okei. Joo. Voisitko kirjoittaa tämän sanan chattiin vaikka, Tope? Myynti-ilmoitus. Myynti. Kirjoita. Kirjoit. Chattiin. Voitko kirjoittaa tämän sanan myynti-ilmoitus? Tai joku. Joo. Eli chat. Näetkö sinä, että sinä voit kirjoittaa? Ota. Joo. Minä katson, kuka on tulossa. Yrjö. Mennään katsomaan. Ja kamana. Kyllä. Mikä tärkeää on se esimerkiksi kauppa? Tämä esimerkiksi... joo. No, haluatko minä kirjoitan? Minä kirjoitan. Okay. Joo. Okay. Kirjoitan tänne. Myynti. Myynti. Ilmoitus. Selling. Mitä se tarkoittaa? Myynti-ilmoitus. Eli mitä sinä haluat tehdä? Mitä haluat tehdä? On se osta. Mitä? Osta. Ei. Ei. Myynti. Myynti-ilmoitus. Selling. Okei. Okay. Joo. Mitä haluat? Esimerkiksi mä myytän mun vanhaa tietokone esimerkiksi noin. Kyllä. Eli mitä haluat tehdä? Myydä. Myydä, kyllä. Kyllä. Myynti-ilmoitus, eli haluan myydä. Okei. Okay. Mä haluan, myydä vanha tietokoneita. Katso kuva. Puhelinta. Puhelinta. No, yksi. Yksi. Eli puhelin. Puhelimen. Puhelimen. Kyllä, yksi. Eli kännykkä. Kännykkä. Yksi. Kännykkään. Joo. Joo. Haluan myydä kännykkään. Kännykkään puhelimen. Kyllä, puhelimen. Puhelimen. Joo, koska yksi. Okay. Onko sulla kännykkä? On. Tope. On. On mulla. On. Joo, eli puhelin on tämmöinen normaali sana, puhelin. Ja sitten kännykkä on puhekielinen sana. Kännykkä. Kännykkä. Joo, tämä. Kännykkä. Joo. Mikä okay. Kännykkä? Mikä kännykkä se on? Mikä sen nimi on? Smartphone. Joo. iPhone. iPhone. Onko? On. Miksi kaikki muut on niin hiljaisia, että saa puhua kyllä? Kuulitteko? Pikun, saa puhua, totta kai. Puhukaa rohkeasti. Joo. Mikä kännykkä? Onko se Samsung, on. Onko iPhone? On, kyllä. Joo. Minä kirjoitan, eli iPhone. No esimerkiksi 11. Mm. 11, joo. Minkä värinen se on? Valkoinen. Valkoinen, kyllä. Valkoinen, joo. Mikä tämä on? Tämä musta. Kotelo. Ei. Ei.
Kun sinä ostat kaupasta. Se on laatikko, kyllä. Laatikko. Laatikko. Alkuperäinen, kiitos, joku sanoi teistä. Joku teistä sanoi, että alkuperäinen, kyllä. Mitä se tarkoittaa, alkuperäinen laatikko? Ensimmäinen peruslaatikko, mitä sä sait kaupasta, uusi tuote, joku. Kyllä. Kuka siellä? Mila, tervetuloa. Kiitos. Joo, kyllä. Eli Tope, mitä tarkoittaa alkuperäinen laatikko? No, tuohan sanoi se ensimmäinen peräinen laatikko. Joo, kun sä ostat kännykän kaupasta, missä se on? Se on laatikossa. Mm. Joo, alkuperäisessä, kyllä. Alkuperäisessä. Joo, alkuperäinen laatikko. Entä tämä? On se laturi. Laturi. Laturi, kiitos. Mikä sun nimi on? Kuka siellä oli? Hetkinen. En tiedä. Bus? Hyvä. Mikä sun nimi hyvä. On? Hyvä, Bus. Bus. Tämä on lempinimi. Lempinimi, joo. Heppa. Heppa. Okei, tervetuloa Heppa. Tervetuloa mukaan. No niin, kyllä, laturi. Sinä olet oikeassa. Eli tämä on laturi. Laturi. Joo. No niin. Hyvä, eli tämmöinen paketti meillä on, tai setti. Joo. Luetaan nyt sanat ja yrität selittää. Yrität selittää joka sanan. Heppa, voisitko lukea tämän ensimmäisen sanan? Upousi. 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 Mitä se tarkoittaa? Upo uusi. Onko se vanha? Ei, onko uusi. Vanha? Ei. Joo. Miksi upo? Upo uusi. Ehkä Mila tietää. Se on kuin ei ole käytössä, like absolutely new. Kyllä. Joo, eli on vasta valmistettu. Joo, vasta valmistettu, upo uusi. Ymmärrättekö, Tope, Bus tai Heppa, anteeksi. Joo, upo uusi, eli vasta valmistettu. Tosi, en tiedä, super uusi, voi sanoa, että super uusi, upo uusi, kyllä. Entä tämä? Uuden veroinen. Selitää se, Tope, uuden veroinen. En muista, mikä se on uuden virallinen. No kuka? Kuka tietää? Ipara, tervetuloa, Kamana. Uuden virallinen. Yrjö. Uuden veroinen. Onko se uusi versio, näin? Onko uusi? Versio. Ei. Uusi näköinen. Hyvä, joo. Niin. Kuin uusi, joo. Mutta ei ole uusi, like new englanniksi. Joo, hyvä, kyllä, Kamana, kiitos. Eli upo uusi, super uusi, vasta valmistettu. Okay. Joo, vasta valmistettu, kyllä. Sitten uuden veroinen, Tope. Niin. Mitä kaveri sanoi? Niin. Niin, uusi. Niin kuin uusi. Uusi,
Like new. Okay. But not new. Kyllä. Wow. Ei ole uusi, mutta niin kuin uusi. Se on vaan käytetty. Näin. Tosi vähän. Joo. Okay. Kyllä. Eli se näyttää uudelta. Näyttää uudelta. Looks like new, but not new. Tope. Okei. Okay. Hyvä. Okei. Okay. Kamana, voisitko lukea tämän? Vähän käytetty. Joo, selitä. Vähän käytä, ei paljon. Kyllä. Joo, sinä käytit sitä vähän. Joo. Vähän käytetty. Joo. Mitä me kirjoitetaan? Eli... Ehkä 2 vuotta. Ehkä 2 kuukautta. 2 kuukautta. mä käytin kännykkää. Mä käytin kännykkää. No vaikka 2 viikkoa. Tai 2 kuukautta. Joo, ei paljon. Joo. Ei paljon. Hyvä. Entä Ipara? Could you read, please? Voisitko lukea tämän? Ipara. Ei. Joo. Edullinen. Edullinen. Mitä se tarkoittaa? Affordable, something like that. Edullinen. Onko halpa? Cheap. Joo. Kyllä. So, ei kallis. Joo, ei ole kallis, eli halpa. Halpa. Joo. Halpa, kyllä. Edullinen, halpa. Halpa, ei ole kallis. Kiitoksia, kyllä. Urjö, tervetuloa. Voisitko lukea tämän? Lue. Read, please. Kuka? Yrjö. No. Joo. Ehkä mikki ei toimi. En kuule. Joo, anteeksi, mä en kuule. Hepa? Ei, joo. Hei. Lue tämä. Miltä kohtuullisella hinnalla? Joo, Tope, odota. Hepa. Hei. Joo, tämä. Miltä kohtuullisella hinnalla? Joo. Ymmärrätkö sä tämän? Joo. Selitä. Voisitko selittää? Tarkoittaa, että se myy kohtelias. Mitä tarkoittaa kohtuullinen? Onko kallis? Kohtuullinen. Ei sopi. Sopiva. Ja. Kyllä, se sopii. Joo, ei ole. Kovin kallis. Ei. Joo. Eikä ole halpa. Sopiva hinta, kiitos. Kyllä. Joo. Eli myydä sopivalla hinnalla. Joo. Ei ole kallis tämä kännykkä, jos on kohtuullinen hinta. Onko ok? Tope, Kamana. On, ok. Yrjö, valitettavasti joo, okay. En kuule. Joo, Ipara, ok. Joo. Hyvä. Tämä, kuka lukee? Kuka? Kuka haluaa lukea tämän ja selittää? Mä voin sen. Kiitos. Erinomaisessa kunnossa oleva
Eli joo. Ilman joku narmuja, kaikki kunto on todella hyvä ja mikä se on, toimi hyvin, eli täysin ehjä. Kyllä, kyllä. Sulla on vissiin B-taso jo, kielitaitotaso. Kyllä, tosi hyvin puhut ja ymmärrät ihan kaikki. Mitä tarkoittaa siis erinomainen? Eli tämä sana. Erinomainen kuin esimerkiksi yliopistossa voi saada joku arviomarkki. Se on erinomainen kuin viisi. Viidestä se on todella hyvä, 100% saatosta. Kyllä, kyllä. Englanniksi mä luulen, että se on excellent. Onko? Yes. Jos puhut englantia, kyllä. Excellent, erinomainen, tosi hyvä kunto. Joo, kiitos paljon selityksestäsi, eli erinomaisessa, eli tosi hyvässä kunnossa. Ipara, ymmärrätkö sä tämän? Tosi hyvässä kunnossa, erinomaisessa kunnossa oleva. Onko ok, Tope? Joo, ymmärrän. Joo, kiitos. Hyvä. Joo. Ipara, luetko tämän? Lue tämä. Ehjä. Joo, mitä se tarkoittaa? Ei rikki. Hyvä. Ei ole hyvä. Rikki. Joo, ehjä, eli ei ole rikki. Joo, se toimii, kyllä, ehjä. Seuraava, Ipara, tämä. Voisitko lukea tämän? Täysin toimiva. Joo. Mitä se tarkoitti? Se toimi, can you get toimiva? Hyvin? Tosi hyvin, joo. Mikään ei ole rikki. Joo, kaikki toimi. Täysin. Perfekto. Joo. Täysin. Toimii hyvin. Todella hyvin. Eli kaikki toimi. Tosi hyvin toimi, kyllä. Eli kaikki toimi tässä kännykässä. Kaikki toimi. Joo. Mikään ei ole rikki. Täysin toimiva. Hyvä. Kiitos paljon. Tope, tämä. Voisitko lukea tämä? Arkopiirainen. Joo. Mitä se tarkoittaa? Onko se... Esimerkiksi tämä laatikko. Otetaan uudestaan se. Alkuperäinen laatikko. Eli... On tärkeää peros. Joo. Eli kun sinä ostit, kerro, ostit mitä? Ostit kännykän. Joo, kaupasta. Kaupasta. Missä se oli? Laatikossa. Joo. Kyllä. Ne. Laatikossa. Joo. Ne. Alku. Peräinen. Peräisessä. Paperisessa. Laatikossa. Laatikossa. Kyllä, kyllä. Ymmärrätkö sä, Tope, tämän? Joo, nyt ymmärrän. Joo, kyllä. Alkuperäinen laatikko, eli tässä laatikossa kännykä oli, kun sä ostit sen kaupasta. Okay. Joo. Hyvä. Tämä sana, Tope. Näytty. Joo. Se tarkoittaa... Onko tämä näyttö? Ei, toimi se on puhelin. Joo. Onko tämä? On, se missä on musta. Musta. Tällä hetkellä ei. Näyttö on mustana. Mustana. Miksi? Anteeksi? Miksi se on mustana? Miksi? Miksi on musta nyt? Koska se on kiinni.
ei ole varo. Kyllä, kyllä, kyllä. Ehkä tästä kännykästä akku loppui. Niin, akku loppui. Joo, kyllä, ehkä voi olla. Joo, se on kiinni kyllä, eli näyttö. Tämä on näyttö. Joo. Niin. Mikä on sitten särö? Nyt minä en määrä, mikä se on. Särö. Jos minä kirjoitan, että voi hitsi, näytössä on. Särössä. Mikä se on? Särössä? Säröjä. Säröjä. Onko hyvä kännykkä? Onko uusi? Säröjä. Hei. Joo. Kuka selittää? Heppa, voisitko auttaa? Ei ole uusi. Tarkoitan, että on sama kuin rikki. Ei oikein rikki, mutta vähän. Näyttö on vähän rikki. Joo. Tai ehkä paljon. Kyllä. Joo. Hetki pieni, mä näytän teille. Särö. Yritän selin näytössä säröjä. Katsotaan. Se on vähän rikki. Henry Fark. Paljon rikki. Netti on aika hidas. Netti on aika hidas, kyllä. Yeah. Odottakaa. Missä on? Ku tässä on. Kato, säröjä. Näetkö sinä Tope ja kaikki? En. Nyt? Näkyykö kuva? Tämä. En näkö kuva, se on vain teksti. Minä näen, kyllä. Ihan niin, no niin, nyt näin. Joo. Nyt se näkyy. Joo. Kyllä, eli säröjä. Kato, Tope. Niin. Joo, säröjä. Onko hyvä kännykkä? Ei. Ei ole tosi hyvä. Joo, se vissin tippui lattialle pöydältä. Mutta vielä toimii. Kyllä, mutta toimii vielä. Joo. Ja sitten oli sana naarmu. Eli kännykkä, näyttö, naarmu. Katsotaan, tuleeko mitään tästä. Ihan pieni hetki. No, esimerkiksi tässä kuvassa, kato. Joo, tuo samanlainen mun puhelin. Sillä on tuo. Joo, tämä on naarmu. Naarmu. Joo, okay. Tämmöinen juttu. Tai ehkä tässä kuvassa, kato. Paljon naarmuja. Joo. Se on normaali semmoinen. Ei ole ihan rikki, mutta niin. ei kuitenkaan ei ole uusi enää, että naarmuja on kyllä. Mm. Joo, mutta ehkä se ei haittaa, jos on halpa, toimiva niin. Kännykkä. Mun kännykkä se on nyt 6 vuotta, mutta vielä toimii. No niin. Toimi vielä, se on hyvä juttu kyllä. Pieni hetki, eli tässä oli se, eli särö, näytössä on säröjä tai naarmuja. Naarmu. Joo. Okay. Naarmu 1, vain 1, joo. Mutta naarmuja, jos paljon. Mä kirjoitan, joo, paljon. Naarmuja. Naarmuja. Säröjä tai naarmuja, kyllä. Yeah. Joo. Säröjä, ehkä vähän kyllä rikki. Niin. Tai ehkä paljon, en tiedä. Joo, rikki. Näyttö on rikki. Joo. No, mutta naarmu on parempi kuin särö.
Se on tosi huono. Kyllä. Tosi ja paras vaihtoehto ilman naarmuja, kyllä, ilman säröjä. The best variant. Paras vaihtoehto, kyllä. Vielä yksi kuva, pieni hetki. Tämä. Sinä myyt kännykän ja myyt myös nämä. Onko se kuulokkeet? Mikä sen kuulokkeet? Hyvä. Headset, kuulokkeet. Joo. Kuulokkeet. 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 Kyllä. Kuulokkeet. Joo. Kuulokkeet. Minäpä kirjoitan hetkonen. Käytätkö sä Tope kuulokkeita? On, mä käyn. Joo. Joo, eli kuulokkeet. No vaikka tänne kirjoitan. Kuulokkeet. Kuulokkeet. Headset. Headset, yeah. Kyllä, headset. Suomalainen käyttää myös tätä sanaa. Headset. Mm. Joo, tai kuulokkeet. Mm, tässä toinen, onko se kuulosuoja? Mikä? Kuulosuoja. Se on air protection, mikä sen on se toissään. Pieni hetki, katsotaan. Se on eri juttu. Mä yritän löytää nopeasti. Se on eri juttu, kun sä oot töissä. Niin, tuommoinen. Joo. Kun sä oot töissä esimerkiksi tehtaassa. Kyllä. Joo. Sä käytät kuulosuojaimia, mutta tuo ihan kuulokkeet. Niin. Sä käytät kuulokkeita esimerkiksi, jos teet töitä tietokoneella tai ehkä kännykällä. Joo. Läppärillä. Joo. Okei. Tämä on siis eri juttu. Okei. Hyvä. Onko kaikki sanat ok? Onko? On. Joo. Nyt minä poistan nämä kaikki ja kirjoitetaan myynti-ilmoitus. Myynti-ilmoitus. Mikä sivu tämä on? Onko se Kimaran sivu vai? Tori.fi. Tori.fi, joo. Jätä ilmoitus, eli mitä sä haluat? Mitä haluat tehdä? Myynti. Myynti-ilmoituksen. Niin. Kyllä. Joo. Niin. Joo, joo. Sä haluat myydä sun kännykän. Sitten Tope. Ja ostit. Ja se on myös ostit tänne. Joo. Ei osteta. Vai myydä? Nyt sinä haluat myydä. Myynti-ilmoitus. Joo. Mikä on sun maakunta? Minun maakunta on Lappi. Pohjois-Pohjanmaa. Pohjois-Pohjanmaa, tämä. Ne. Joo. Mikä on sun kunta? No, kaupunki. Missä sä asut? Joo, se on. Eikä Haapajärvi. Joo, tämä. Ne. Haapajärvi. Hyvä. Osasto. Elektroniikka. Tosi hyvä. Oletko tehnyt Tope myynti-ilmoituksia? Ei, mutta ostin sieltä. Joo. Elektroniikka, puhelimet ja tarvikkeet. Kyllä. Hyvä. Myydä, ostetaan, annetaan. Mm. Nyt, jos teet myynti-ilmoituksen. Myydän, kyllä. Joo, jos sinä ostat, ostetaan. Ei. Mitä tarkoittaa annetaan? Se annetaan, se on ilmainen. Se voi ilman antaa. Raha. Kyllä, ilman raha. Sinä annat. Joo, ilman raha, ei. Ilmaiseksi, kyllä. Nyt tämä myydään, hyvä. Mitä kuva? Puhelin. Kyllä, kännykän. Kännykän. Kuvia, katsotaan, onko mulla iPhone.
onko tämä ja tänne tietokoneesta. Joo. No niin. Kaaliskuinen. Mulla on Samsung. Tässä on, tämä on netistä siis, se on ilmainen valokuva internetistä, kyllä. Joo. Ilmainen kuva netistä, joo. Koska ei saa käyttää kuvia, kaikkia kuvia ei saa käyttää netistä. We can't use all pictures from internet. Joo. Tämä on ilmainen, okei, okay, kuva. Sitten otsikko. Sinun myynti-ilmoituksen nimi. Mitä me tänne kirjoitetaan? Otsikko. Mitä myyt? Puhin. Mitä? Joo. Joo, eli iPhone 11. Kyllä. Onko vanha? No ehkä me ei kirjoiteta tänne. Joo, iPhone 11. Kyllä. Ja nyt ilmoitusteksti. Nyt sinä voit käyttää uusia sanoja. Millainen kännykkä on? Kännykkä vielä toimii. Ei ole paljon narmoja. Miten sinä aloitat? Eli myydään, joo. Myydään. Kännykkä. Joo. Mikä sen nimi on? Mikä? Samsung. Samsung. Nokia, ei. Samsung. Ei. iPhone. Kyllä. iPhone. Joo. iPhone 11. Tässä on mulla pieni virhe, pieni hetki, nyt on korjattu. Joo, myydän iPhone 11. Millainen se on? Onko ehjä? Onko uuden veroinen? Millainen se on? Vanha veroinen. Katso kuva. Muistatko kuvan? Ne. Ei. No ei. Tässä kuvassa, missä se kuva oli? Tässä. Onko vanha? Ei, se on ihan uusi. Uusi. Joo. Uusi. Ehkä tosi vähän käytetty. Okei. Okay. Joo, pari päivää. Voi olla. Joo. Millä hinnalla? Ehkä kohtuullisella hinnalla. Mikä on hyvä hinta? Vaikea. Joo. Haluatko sinä paljon rahaa tästä kännykästä? Ei. Ei, okei. Okay. No sitten on kohtuullinen hinta, Tope. Ne. Joo. Sopiva hinta. Eli, joo. Myydään iPhone 11, joo, kohtuullisella, eli millä hinnalla, kohtuullisella hinnalla, okei? Okay. Mitä se tarkoittaa? Onko kallis? Ei. Normaali. Joo, sopiva. Sopiva kyllä hinta. Joo, ei ole kallis, koska sinä tarvitset rahaa nopeasti. Nyt heti. Joo. Kyllä, millainen sinun kännykkä on? Onko ehjä, täysin toimiva? Täysin onko naarmoja? Okei. Okay. Joo. Täysin toimiva. Täysin toimiva. Onko rikki? Ei. Onko ehjä? Onko ehjä? Ehjä, mikä? Mä en muista, mikä ehjä. Ei ole rikki. On ehjä. Joo. Täysin toimiva ja ehjä. Joo. Kyllä.
Onko vähän käytetty? Vähän käytetty. Joo. Joo. Vähän käytetty. Vähän käytetty. Kyllä. Mitä muuta? Ehkä hyvässä kunnossa. Hyvässä, eli täysin toimiva, ehjä. Joo. Hyvässä kunnossa, eli tänne. Mihin me laitetaan? Myydän. Hyvässä kunnossa oleva iPhone 11 kohtuullisella hinnalla. Okei. Täysin toimiva ja ehjä, vähän käytetty. Okei. Joo. Kun sinä ostit sen, ostitko sä käytettynä? Ei. Eli uutena ostettu. Joo. Kyllä. Mitä se tarkoittaa? Mä ostin uusi. Hyvä. Kyllä. Vähän käytetty ja uutena ostettu. Eli sinä ostit kaupasta. Joo, ei. Se ei ollut käytetty. Joo. Joo, uutena ostettu. Vähän käytetty ja uutena ostettu. Kyllä. Hyvä. Mitä muuta? Mitä sitten sisältyy kauppaan? Muistatko kuva? Kuva. Mitä kuvassa? Eli kännykkä. Okei. Okay. Latori mukana. Hyvä. Joo. Mitä vielä? Laturi. Laatikka. Millainen laatikka? Kaman laatikka. Millainen? Alkuperäinen. Hyvä. No joo, alkuperäinen. Alkuperäinen. Laatikko. Laturi. Ja? Kolike. Hyvä. Joo. Kuulokkeet. Joo. Sisältyy. Mitä tarkoittaa? Sisältyy kauppaan. Mitä se tarkoittaa? Sisältyy kauppaan. Eli? Tarkoittaa mukana. Hyvä. Tulee. Ne kaikki tulee mukana. Mm. Joo. Hyvä. Ja hinta on? Hinta on? Tai yleensä laitetaan hintapyyntö, HP. Tämä. Hintapyyntö. Eli, joo. Kuinka paljon rahaa sinä haluat? HP, eli se on hinta, pyyntö. Hinta, pyyntö. Joo, kuinka paljon rahaa sinä pyydät tästä kännykästä, sinä haluat tästä kännykästä. Hinta, pyyntö, eli HP. Ne. Joo, ja hinta. 400. Kyllä. 300. Joo, uusi. Mitä uusi maksaa sitten? Uusi maksaa kyllä aika paljon, mä luulen. Joo. Pieni hetki mä tarkistan nettiverkkokaupasta iPhone 11. No, se maksaa 500. Joo. No, vaikka 350 on niin, hyvä hinta. On tuo hyvä hinta. 350. 150 alennus. Joo, kyllä. Hei, entä jos mä kirjoitan vielä tänne tämän, kato. Mitä tämä tarkoittaa? Tarkoittaa
Gigabyte, joo. Se on muistia. Kyllä. 60. Gigabyte. GB, mitä tarkoittaa? Gigabyte. Joo. Englanniksi. In English, I think. Yes. Joo. Joo. Entä suomeksi? Onko gigatabu? Giga. Tabu. Joo, gigabitti. Joo, GB. Ah, gigabitti. GB. No. Gigabitti. Joo, gigabittiä. Gigabittiä. Joo. Mutta ei tarvitse, eli myynti-ilmoitukseen ei tämä tule, ei GB, joo, gigabitti, tai GT, tope, gigatavu, joo. No niin, mutta meillä on GB, muistia, eli 64 gigabittiä muistia, memori. Niin, sisämuistia. Muisti, kyllä, kyllä. Hyvä. No onko hyvä myynti-ilmoitus meillä? Onko? On. On tosi hyvä. Joo. On hinta. On, no, millainen se on. Eli kunto on tosi hyvä. Uudenveroinen voi kirjoittaa. Mitä tarkoittaa uudenveroinen, Tope? Se on uusi. Mutta ei ole uusi. Apua. Ja ihan uuden veroinen. Kuka? Ipara? Heppa? Niin kuin uusi. Niin kuin uusi, kyllä. Uuden veroinen. Joo, niin. Ei ole uusi. Like new. Slightly. Niin kuin uusi. Ja. Joo. Näyttää uudelta. Looks like new, kyllä. Näyttää uudelta. Valitse kunto. Hyvä. Ei. Erinomainen. Erinomainen, kyllä. Ei ole uusi, mutta erinomainen. Erinomaisessa kunnossa oleva. Joo. Okay. Mitä tarkoittaa tyydyttävä tämä? Se on satisfied, mikä se? Joo, ei ole huono. Ei ole hyvä, se on keski. Mutta ei ole hyvä. Mm. Joo, tyydyttävä, ei ole tosi hyvä kyllä. Mutta tämä on erinomainen. Ja siinä on postinumero. Joo. Postinumero. 200. Mikä on sinun tope? sä voit keksiä. 98. 986. 600. Hyvä. Ja hinta? 350. Joo. 350. Hyvä. Ja mitä sitten? Omat tiedot, eli sinun etunimi, sukunimi, Tope. Afanaseva. Joo. Esimerkiksi, ja tänne tulee sinun sähköpostiosoite ja puhelinnumero, kyllä, esimerkiksi, sano Tope. 41001. Paljonko pitää tarvitse? 9, 5, 2. 72. No, okay. Joo, 9, kyllä. Sinun puhelinnumero. Ja sitten yes. Tämä. No mutta nyt meillä on kyllä väärät tiedot. Minä kirjoitan tänne oman lempinimen ja sitten hetkonen. Joo. Puhelinnumero ja sitten jatka. Onko se jatka? Aha. Valitse alaosasto. Katsotaan. Puhelimet vai puhelintarvikkeet? Puhelintarvikkeet. Ei. Okei, laita puhelimet. Kyllä, koska sinä myyt kännykän. Joo. Niin. Jos laturi, puhelimen niin. Laturi, niin. Vain se, sitten tämä, puhelintarvikkeet. Okay.
Mutta meillä on kyllä kännykkä. Okei. Hyvä. Mitä muuta? Hetkone. Katsotaan. Jatka. Hetken. Mitä? Laitevalmistaja. Ahaa. Apple. Onko se Apple? On. Apple, kyllä. Koska iPhone. Joo. Hyvä. Vielä. Vielä yksi yritys. Onko nyt hyvä? On. Kyllä. Mitä tämä tarkoittaa? Voin lähettää tuotteen. Voin lähettää tuotteen. Joo. Sinä asut postin kaukana täältä. Joo. Posti. Kyllä. Mm. Kyllä. Minä asun Kemissä ja sinä asut Tampereella. Niin. Joo, ja sinä myöt kännykän, minä haluan ostaa, eli sinä lähetät, tai sinä et lähetä. Joo, jos haluat lähettää, sitten rasti tänne. Niin. Tämä ei ole rasti, mutta silti. Voin lähettää, joo, voin postittaa, kyllä, ja jatka. No niin, nyt minun ilmoitus on. Nyt minun ilmoitus on siellä tori.fin sivulla. Kyllä. Kohta minä poistan tämän, koska se voi olla, että minä saan sitten sakot tästä ilmoituksesta. Joo, mun on pakko sitten. Katsotaan, mun on pakko sitten poistaa tämä ilmoitus, joo, koska mulla ei ole kännykkää. Ei, kyllä. Joo, ylimääräistä ei ole. Se oli viisasa. Kyllä, vain yksi kännykkä tämä tässä, mutta ei ole ylimääräistä. Mitä tarkoittaa ylimääräinen? Ei ole sulla toinen puhelin. Ei ole toista, joo, vain yksi, kyllä. Ja tässä tuli ilmoitus. Ilmoitus tuli, että tämä sinun ilmoituksesi on hylätty. Hylätty. Eli mä sain viestin. Niin. Joo, se on hylätty, ei hyväksytty. Ei hyväksytty. Joo, ei onnistu. Ei. Miksi? Koska mulla ei ole kännykkää. Tämä kuva oli internetistä. Niin. Joo. Tämä kuva, se on niin kuin huijaus. Huijausilmoitus. Huijaus. Mitä tarkoittaa? Huijaus. Niin. Joo. Eli minä valehtelen. Mm. I lie. Ja. Valehtelen. Joo. Se on kyllä. Kyllä verra. Joo, minä en ole rehellinen. Valehtelen. Joo, huijausviesti. Mulla ei ole kännykkää. Yeah. Joo. Ei saa niin tehdä. Joo, yeah, it's not allowed to do like this. Don't please, don't repeat like this things. Yeah. Joo. Mutta jos sinulla on jokin kodin tavara tai en tiedä, tai ehkä kännykkää, tai auto, tai vaate. Sinä voit myydä kyllä. Mm-hmm. Rekisteröidä. Joo, rekisteröidä, ja sitten sä voit myydä, sä voit ostaa. Jos haluat ostaa, ei tarvi rekisteröidä. Joo, yeah. Kyllä. Se on tosi kiva tämä kauppa. Siellä missä on toinen kauppa, mikä se on, huuto.fi. Kyllä, kyllä. Mä käytän tätä. Niin, mä käytän tätä. Viime viikolla ostin mun vauvalle pipon. Niin. Ah. Pipon sieltä. Joo. Pipon. Se on kallis pipo. Kaupassa se maksaa 40, mutta käytettynä, ei uusi, niin se maksaa 20. 20? 20, kyllä. Okei, okay, se on vielä kallis. On kyllä, on kallista, mutta se on merkki Metsolla.
Amit sulla. Joo, se on hyvä, hyvä merkki. Joo, se on hieno. Tämmönen. Joo, tässä on 27, mutta se mulla ei ole tämmöinen, mulla on vähän tämmöinen. Okay. Pinkki, tämmöinen ehkä. Pinkki metsolan pipo. Joo. Kaupassa 40 ja sitten käytettynä, 20. Ei uusi, 20. Mm. Joo. Se on ihan tämmöinen kohtuullinen hinta. Ei ole tosi kallis, mutta ei ole halpa. Ei. Oh, not joo, cheap, not too expensive. Kyllä, kyllä. Hyvä. No, oliko ihan hyvä tunti? Oletko oppinut mitä uutta? On. Tämä on oppinut paljon. Okei. Okei. Joo, ja tänään sä voit myydä vaikka jotakin. Tori.fissä. Joo. Voit myydä, katso, onko sulla jotain turhia tavaroita kotona. Mm. Mitä sinä et käytä? Joo, ja voit myydä. Voit kirjoittaa myynti-ilmoitukseen. Se on kiva. Kyllä. Kyllä. Paljon kiitoksia. Joo, kiitos. Joo. Kiitos Tope, kiitos Kamana, kiitos Hepa, Vera, Mila. Joo. Kaikille kiitoksia. No niin, nähdään sitten ensi viikolla. Kiitos paljon. Joo, nähdään. Kiitos, kiitos. Kuuluuko? No moi, tervetuloa.